Ei, kato. Mä voin istua. Oho. Eikä mitään. Istu. Ja. Ota. Käänny. Vai pelaa? Ota. Ei. Nyt sano moi kovaa ääneen sille. Moi. Moi. Kohta räjähdät. Ota me hetkeksi pois tästä huoneesta. Vai mä kokonaan? Me pois niin kokonaan. Sille me hetkeksi pois. Odota siinä. Älä kato. Älä kurki. Älä kurki. Älä kurki. Älä kurki mukku. Tommi, älä tuu vielä.